Petri Heinonen. Mä olen visuaaliviestinnän instituutti VVI Oy:n rehtori ja valokuvakouluttaja. Mä kiinnostuin itse valokuvauksesta noin 15 vuotta sitten. Vasta 15 vuotta sitten, kyllä. Eli oikeastaan vaimon kautta. Vaimo innostui ensin kehittämään mustavalkofilmiä ja sitten pikkuhiljaa, kun digitekniikka hiipi meillekin päin ensimmäisten tietokoneiden myötä, niin sitten mua alkoi kiinnostamaan sähköinen kuvankäsittely ja sitä kautta sitten meni niin päin, että ensin digitaalisuuteen ja sitten vasta filmiteknologiaan. Ja sitten sitä myötä pikkuhiljaa toimin mainoskuvaajana ja sitten nyt viimeiset 5 vuotta alan opettaja. Tuo on hyvä kysymys. Ei rakkautta, ei intohimoa. Ehkä se on tullut myöhemmin. Nyt kun on päässyt opettamaan asiaa, niin on tullut uutta intoa tutkia erilaisia valoja, tehdä erilaisia juttuja. Ennen sitä teki sellaisia ratkaisuja, että niistä sai hyvän kuvan aikaiseksi, eikä niitä miettinyt sen enempää. Että nyt on tullut vasta intohimoa, kun näkee opiskelijoiden tekevän niin huimia kuvia ja juttuja, ja sitten innostuu itsekin kokeilemaan erilaisia juttuja. Mutta en tiedä, se oli ehkä joku ratas vinksahti päässä. Mä en ole ikinä ollut maisemakuvaaja, mä oon erittäin huono maisemakuvaaja. Itse asiassa mä kiinnostaa tietysti, tein mainoskuvaa työkseni ja sitä kautta tein erilaisten ihmisten, ammatti-ihmisten kanssa töitä. Oli ammattimalleja, ammattimeikkaajia, ammattistailaajia ja muuta semmoista. Mutta sitä kautta niin kun ihminen alkoi kiinnostaa enemmän ja sitten sitä myötä myöskin muotokuvaus. Meillä on siis perustutkinto, joka käsittää, joka on kuvallisen ilmaisun perustutkinto, joka käsittää valokuvauksen ohella myöskin graafista osaamista, tekstin yhdistämistä kuvaan. Ja se on se perustutkinto ja perusosaaminen tulee sitä kautta tällä alalla. Sitten on varsinainen ammattitutkinto, joka keskittyy selkeästi siihen niin kuin oman ammattiosaamisen syventämiseen omassa työssään. Ja sitten on tämä erikoisammattitutkinto, jonka suorittaneet on sitten jo puhtaasti niitä, jotka toimii alan opettajina ja taas sitten suunnannäyttäjinä. Tänä vuonna, siis 2012, meillä on tällä hetkellä 106 opiskelijaa eri tutkintoryhmissä, eli perustutkintoa suorittaa 70 opiskelijaa, hiukan runsa 70 opiskelijaa. Sitten ammattitutkinnossa on parisinkymmentä opiskelijaa ja sitten loput hieman toistakymmentä suorittaa erikoisammattitutkintoa. VVI:llä aloitin opettamisen 2008 heinäkuun toinen päivä. Ja sitten 2009 vuoden alusta aloitin ihan vastuullisen opettajan. Silloin olin harjoittelin puoli vuotta ja sitten 2009 vuoden alusta ihan lopullisesti. Sitä ennen olin täällä kurssittajana, vedin erilaisia kursseja, lyhytmuotoisia kursseja ja koulutin valokuvasta muualla. Ammattikuvaaja tietää, mitä hän tekee. Amatööri tekee fiiliksellä. Eli ammattilainen suoriutuu olosuhteissa ja hän tekee ratkaisut aina tietoisesti päättäen, että minkälaisen lopputuloksen hän haluaa, ja hän suoriutuu erilaisissa olosuhteissa. Amatööri tekee hyviä kuvia kyllä, mutta hänellä on usein fiilis siinä, että nyt sattui tulemaan hyvä kuva. Ne ei ole niin järjestelmällisiä ja harkittuja ne ratkaisut.